Tervetuloa Helsinkiin! Tänään me maistellaan batteryä. Pitkän ajan jälkeen tultiin nyt takaisin, kun vihdoin saatiin joku idea mitä tehdä. Tää maksaa aivan vitsusta, kun nää batterit on aivan vitun kalliit. Älä toista kotona. Mitä se menisi? Turvakin. Anyways, eiköhän mennä eteenpäin. Aloittaako nyt tässä mun maistelu? Joo. Elikkä ihan perinteinen batteri, ihan perusbatteri. Perusbatteri ja tarvitse. Perusbatteri. Karssi. Karssi. Se on perusbatteri, se on ihan perusbatteri. Ei siitä mun mitään muuta. Tähän kuunnella. Perinteinen batteri. Haisee ihan energiaa niin kuin kaikki siis muut. Tää haisee ihan kuselle. Jos sun kusi haisee tämmösen menen lääkäriin. Siis mä juon energiaa meni paljon niin. Nyt ei ihmettänyt miksi tää haisee tämmösen. Siis ihan hyvä, jos ei oo varaa muuhun. Siis en mä tiedä. Kyllä se parempia vaihtoehtoja on esimerkiksi joka ikinen mitä tässä löytyy. Joo, se oli ihan hyvä. Ois meidän pakko tiedä. No meidän pakko tiedä. Niin. Tehdään nyt tieriksi. Ei tehdä. Tehdään numerolistaus. Okei, numero. 1–10. Okei, 1–10. Mä annan sitten semmosen 6. Ei tää ollut mitenkään ihmeellinen. Ei niin, tää on 6, ihan perusvitun energia. Okei. Seuraava. Sugar free. Eli varmaan ihan vitun sama juoma, mutta kun se on sugar free, niin se on eri juoma, niin me pitää testaa sekin saatana. Niin, siellä ei rahaa seuraa niin rahaa vaan menee niin helvetisti. Niin, että jos haluat täältä rahaa, niin ihan mielelläni otan vastaan. Se näyttää ihan samalta. On varmaan ihan samalta. Mikäs vittu toi ääni oli? En tiedä paljon kiinnostaa. Tää maistuu erilaiselta. Vähän laimeempaa. Niin, tää on just niinku mehua. Niin. Tää on niinku mehua. Vähän paskaa. Siis tää ei tää energiajuomaa oo. Vittua. Mä annan 4/10, koska niinku tämä on niinku... Hiljaa tää on vähän differenttiä. Niin, koska tässä on vähemmän hiilihappoa, vähemmän eli ei sokeria ja vähän... Siis tässä on enemmän hiilihappaa. Se mun ainakin otti vähän. Joo, mulla on hiekkaa täällä vitun lasissa tällä hetkellä. Vittua. Ei mulla. No kuitenkin. Tässä on vähemmän makua kuin tossa. Niin. Mut eli 4. Paskempi kuin tuo. Eli Mä annan tänne 5, tää on kuitenkin niin juotavaa. Seuraavaksi. Meillä on täällä tämmönen Strawberry Lime Battery remixi. En tiedä mikä on homman nimi, mutta katsotaan. Siksi tää on aika uusi. On tää on varmaan, en mä tiedä, mä oon kiinnostaa. Joo. Mitä vittua? Kun vitun paljon sä juot? Mulla on jala. Ei haisu mitenkään ihmeellisellä. Maku on ihan hyvä. Ollaan. Mä maistuu ihan pakastepullalta. Pakastepulla! Pakastepulla! Mitä vittua? Soi. Puoli. Mikä vitus tää maistuu vittu pakastepullalta? Ei tää vittu maistu pakastepullalta. Oot sä vittu tyhmä? Jos sä söisit pakastepullaa, niin... Maistuu aivan vituusti erilaiselta. Tää on vittu mansikan makuinen. Vittukin oikein vittu mansikavine. Niin, eikö se ole se lime, mikä tuo se... En mä tiedä, miten vittu se... Ihan sama. No, se siitä. Mikä on... Siis joku tästä tulee mieleen pakastepullan yhteydessä. Kyllä mä annan kuule 9 arvosana. Tämä on aivan vitun hyvä, mä annan 9. Tää lime on vitun hyvä tässä. Seuraavaksi meillä olisi. Mitä vittua sai? Siinä on Battery Remixi 22. Onks nyt tullut 22? On vuosiluku varmaan. Mut siis Pearberry, eli siis päärynä. Päärynämarja, ei jumalauta kaikkea ne keksi. Rasvaa ei ole. Eikä. Ei.
tää vähän Mitä issyä. vittua? Tää on vittu issyä. No katsotaan, maistetaan smurfilimulta. No siinä on paljon tämmönen eksoottisempi maku. Mulle tuli heti joku vittu nightclubin mieleen, en mä tiedä. Mulle tuli vittu niinku... Tää on tää vittu Isaac Elliotin vittu juoma. Mikä vittu se on? Isaac Elliot. Kuka se on? Isaac Elliot. Se on se vittu suomalainen vittu artisti, joka tekee vittu kuuluisia biisejä. Paskaa musiikkia. 20 minsaa hakee sut pois terestä, kun sä oot kuullut biisin. 20 minsaa. Niin. Käsi tehdä toi biisi. Varmaan. Se on niinku smurfilimu. Tää on hyvä. Se on smurfilimu. Mä en vittu tiedä mitä Joo. maistuu. Niin, se on vittu hyvää. Mutta no smurfilimulta maistuu tänään. Mietin, miksi sä et oo yhtään mun kanssa tossa teikin se mun. Tuli mieleen. Mitä vittua sulle tapahtui? No niin, Remix 22. Vähän harmi, ettei päässyt maistamaan niitä 20 muuta. Esimerkiksi jos tää on se ensimmäinen, niin sitten näiden välissä on 20 niinku. Ei oo, tää on mittamatta. Hyvä antaa mulle tää puheenvuoro, mutta tää oli ihan hyvä. Tää oli ihan hyvä. Tämä smurfili muuten hyvältä se on, että mä annan tälle vahvan 8. Mä annan tälle 9, sekin oli aivan vitun hyvä. Ostasin sitä uudestaan. 2 pistettä lähti, koska Isaac Elliot ei oo mikään lemppari. Seuraavaksi meillä on näin Juisen maut. Ensimmäistä tää on tämmönen, mikä vittu tämä on? Bright Sour Apple, elikkä siis omenan maku. Miten omena voi olla kirpeä? Kertokaa kommentti. Mä tietää, että tiedän. No. Joo. On se aika kirpeä. On se aika kyrpeä joo. Jos tykkää omenasta, niin toi on hyvä. Mut mä en nyt ite oo mitenkään iso fani omenaa. Tää on just semmonen hyvä kesäinen, erittäin raikas maku tulee siitä. Joo, todella hauska. Hauska mehu. Todella hauska me huoltana. Joo, arvosana tälle Bright Apple. Mä annan tälle kuulla semmonen 7. En ollut mikään omena-fani, mutta hyvä se oli kuitenkin. Mä annan 8. Mulla tuli mieleen, että kun tästä omenan mausta, tai niin joskus oli sellaisia jotain Brain Blaster-paskoja, mitkä maistui tuolta samalta, niin se oli siitä 1,7. Niin näitä Juice oli nyt niinku 2. Niin tää on nyt toinen versio siitä. Tää on Euphoria. Euphoria Raspberry Lemon. Siinä on vadelmaa ja sitruunaa. Niin. En mä tiedä, voi olla vähän uniikki, mutta en oo maistanut ennen tommoista yhdistelmää. Vittu sä. Pitää vaan vähentää tätä määrää. Joo. Mulla on ihan vitun tarinoita nyt. Sä voit editoida tää yöllä, kun sä et varmaan nuku sitten ollenkaan. Miksi meillä on vittu kippistely? On kyllä. Nyt on jotenkin paskan makuinen. En tykkää. Nyt on kyllä jotenkin paskan makuinen. Maistuu niin... Mikä vittu vielä? Siis vittu. Mun arvosana oli äsken 7 ja sit vaan vittu jotenkin tippu 2. Sen verran paha. Miksi tää on aivan paskan makusta? Se on vittu kaadan lisää itselle, mutta niinku siinä mielessä mä haluan vittu maistaa, että onks tää oikeesti, miten tää on niin paskan makusta niinku. Kyllä tää on vaan ihan paskan makusta. Siis ihan paituneen, mä en tiedä näitä mitä vaan tapahtuu. Eikä sun kannatais lopettaa, jos mä teen tän videon loppuun. Mä menen vittu eläkkeelle. Minne vittu sä menet? Eläkkeelle. Meillä on tässä tämmönen, joo vittu, se ei ollut kovin hyvä. Ei ollut omaa makuja, se oli vähän sellainen sakea maku ja sit sen jälkeen tuli semmonen vitu... Joo, se siis ei ollut hyvä. Mä en tiedä mitä tosta sanoo, mutta se ei ollut hyvä. Se oli vähän huonon makuinen. Ois aina se vitun video, missä on se nyt uutisissa, että last night during a fire and people died. Insertta se klippi tähän minä, jos mä löydän sen.
Joo, semmonen. Eli mikä nyt on arvossa? Mä annan tälle 3. Tää ei ollut hyvä, mutta annoin 3 pistettä siitä, että hyvä yritys. Mä annan 4 pistettä, koska jos joku ostaa ton mulle, kyllä mä sen silti pystyn juomaan. Mutta niinku en mä itse osta mitään. No, jos ei kaupassa ole mitään muuta kuin ja ei oo myöskään Ediä mitään makuja, niin sit mä kyllä ehkä ostan ton. Aika hypoteettinen tilanne, mutta joo. Aika vitu hypoteettinen. Mennään eteenpäin, saatana. Eteenpäin. Voiko vittu rauhoittaa? Eli meillä olisi nyt Jungled maku. Mitenkään tässä? Exotic... Ei... Exotic... Exotic fruit. Joo. Elikkä siis mitä vittua tässä on? Exotic fruit. Exotic fruit. Siis... Ei siinä mitään muuta. Ei tässä vittu kerrota mitä tässä on. The unique blend of exotic flavors to refresh the mind as well as the body. Korkea kofeiinipitoisuus. Oi voi. No, katsotaan, maistetaan nyt. Ei me katsota, vaan maistetaan miltä nyt se maistuu. Niin, nyt on niinku nämä. Katsotaan se. On se ihan hyvä. Ei muuta kuin kaadetaan vaan niin. Hyi vittu, tää näyttää jotain vittu kotikaljalta. Tää näyttää... Siis mä luulen, että se valuu kultaa vittu. Siis exotic fruit ei pitäis näyttää varmaan täältä, mutta... No se on aika eksoottinen väri kyllä. No kyllä se vähän kaljalta näyttää pakko kyllä. Ei vittu. Se on jotenkin hyvä. Hyvä. Tää on hyvä. Mitä hyvä? Eiku tää on hyvä. Tutti frutti. Tutti. Ei vittu niin on. Se vittu rengas missä. Joo. No joo, Ymmärrän. tutti. Lepa pitää tämän vittu. Aika vitun pitkän säätelyn jälkeen niin voidaan antaa tälläkin arvosanat. Niin oliks tää hyvää? Oli se, mä en muista. Se oli yllättävän hyvää. Se on niin samasta se vitun tuttifruttilta. Kolapotle, haju. Kova potre. Se kolakarkki. Niin. Haju on ihan sama kuin siinä. Niin onkin. Ja 8. kyllä mä annan sille 9. Nämä on kaikki ihan vitun hyviä. Niin onkin. Paitsi... No on sekin hyvä. Paitsi Siis Elfari. verrattuna niinku tyyliin vittuun Celsiukseen. Celsius on paskaa. Okei. Sit lähtee. Lemon lime. Oho. Tää on sugar free. Lemon lime. On se mikään muu sugar free. Vai sitä on sugar free. Vitun ne. Ei vittu. Haisi muuta aivan vitun hyvälle. On kyllä. Yes. Kyllä onni on myös joskus lohduton. Onnin tonni. Tonnin onni. No niin. Nyt päästään maistelemaan. Joka on kyllä kaadus. Tää... Ei tää enää nyt olisi hyvä. Lemon lime. Onko tuosta purkilta eri? Tää on niinku... Tää on se ihan samalla kuin se halpispraitti. Halpispraitti. Niin. Ja maistuukin ihan vitun samalta. Siis tää ei edes maistu niinku energiajuoman versiolta siitä, tää on vaan niinku... En mä tiedä. On se kyllä ihan makoisa. Kyllä niitä halpispraitteja on tullut muutamat kerrat ostettua kaupasta. On se ihan hyvä. Se on 8. Ja mä mielelläni astaa jotain muutakin kuin tätä. On hyvä silti. Mitäs mä annan? Mitä sä on? Mä annan 8 myös. Se on. Yes. Mulla ei mitään muuta sanottavaa. Se on ihan hyvä ja se on hyvä ja se on ihan hyvä. Se oli ihan hyvä. Seuraavaksi meillä olisi Butter Mango nime. Of course on batteri kun vittu. Joo. Ai joo. Se on sugar free. Ei mulla muuta sanottavaa siitä on muuta kuin Ai vittu. sä voit olla noin vitun paska? Miten vittu sä... Siis anna sä tää vitun sellaa, mutta... Siis miten ihminen voi olla niin vitun tyhmä idiootti, kömpelä, vaan niin vitun tyhmä ihminen? Siis oikeesti. Miten vaan voi olla niin tyhmä? Mä en ymmärrä miten niinku mäkin voin olla vaan niin vitun tyhmä.
Siis toi on vittu kultametallia. Ihminen ei vittu pysty kaataa tölkistä lasiin. Tuo on se mitä mun piti tehdä, vittu mä osun siitäkin vittu hutiin. Ei tää on vittu mahdollista. Älä vittu anna mulle enää noita tölkkejä käviin. Joo. Hyi helvetti, tää haisee mangolta. Höpö. No ei kyllä kovin hyvä. Hyi helvetti. Ihan vitun kakkonen. Hyi vittu tää hyvä. Okei, jos me vittu verrataan Celsiukseen, niin tää oli vittu 8. Mutta niinku batteryistä tää on 2. Älä noin kissa tää Rage-vettämään tällä hetkellä, mut siis... Okei, 3 nostetaan. Hyi vittu, mä oon paskaa. Mä annan 2. Jos tykkää mangosta, niin tää on sulle tosiaan. Tässä maistuu mango niinku aivan vitusti. Ja sit sellainen limeä semmonen kirsikka paskan päällä. Niin. Kirsikka paskan. Kun ei se oo kakkuakaan. No niin. Kakku sit se on, joo. Yes. Noniin, seuraava. Seuraava pöytä. Batterybursti. Tää on siis Blood Orange, eli siis veri appelsiini. Veri appelsiin energiajuoma. Nyt on niinku löytänyt hedelmän. Nyt on löytänyt. Älä anna mulle sitä tölkkiä. En anna. Kyllä sä vaan osaat kaataa hyvin. Siis sulla on joku hyvä tommonen Mä oon tekniikka. ihan vitusti juonut näitä battereita. Mä tiedän miten nää toimii näitä oikein. Kaikki tietää miten tölkit toimii. Tää haju. Se on veriappelsiini haju. Tulee mieleen se Ihan vitun hyvä. halpis veriappelsiini S-Marketin se vitun... Mikä vittu sulle tuli? Anyways, tää maku oli ihan hyvä. Ihan vitun hyvä. Se on veriappelsiini, siis se on Se on veriappelsiini. veri appelsiini. Niinku limu, mut se on vain energiajuoma. Mhm. Se on ihan hyvä ja se on hyvä. Siis jos sä tykkäät veriappelsiinista, sä tykkäät varmaan tästäkin. Ei mulla muusta. Nyt kyllä tuntuu siltä, että syke pumppaa ihan vitun lujaa. 8. Ei muuten vittu saa 8. Mulla on yllättävän... En mä tiedä, ihan terveellistä. Varmaan. Mutta siis niin, arvo sana. Mites se maistuu oli? Sieltä vitun veriappelsiiniltä. Se maistuu veriappelsiin. Siis joo. Siis Joo. veriappelsiini kautta 10. Joo, ei ole muuta sanottavaa. Se on 9 sanoisin. Ihan vitun hyvää, mutta kyllä mä uskon, että täällä on yksi parempi ainakin. Joo. Sen jälkeen meillä jatketaan, tää on viimeinen niinku pikkunen teillekin. Vittu, sammuit sä vittu. Vittu juttu vähän Vittu liikaa. mä oon vittu. Joo, peach raspberry. Persikkä ja raspberry. Onks peach persikka? Mikäs vittu muukaan? Noin. En mä koske. Ja sitten monella. Niin, raspberry on monella. Joo. Mahi. Oo. Vittu oikeesti. Näyttää ihan kivalta. Tämmönen niinku vaniljan näköinen. Niin vittu vähän vanilja. Sekin on hyvä. Eikö tää maistu oikein miltään? Onks vähän mauton? Tää on vähän Kyllä sitä vähän maistuu. Tää on vähän mauton. Tää on aina noin mitään tämän. Persikka. Mutta todella heikko semmonen. Ei mulla muuta. Miltä sä haisit? Eipä mitä tää on. Tää on vähän viitonen. Tää ei ollu mitenkään niinku... Alas. Onko ehkä kutonen? Kyllä tää on ihan hyvä. Vähän mitä tämä, kun mä en oo persikasta oikein muutenkaan. On se ihan hyvä, mutta niinku... Niinku en mieluummin jostain jotain muutakin kaupasta esim. Vaikka virli. Mutta siis... Ei muuta, siis... Se on ihan hyvä, mutta se ei ole hyvä, niin se on ihan ok. Se on ihan mitätön. Anna kutasen. Ei tarvii kaikkea. Älä vittu tuu tänne! Mun jalat ei ole kiipenä puu. Kiipemäpuu.
Jatketaanko tätä vitun videota vaikka ja otetaan tästä batterista? Yes! Jumala. Nyt me päästään näihin. Mystery flavored energy drink with a summery vibe that ignites your taste buds. Älkää vittu kaada. No niin, tää on äkkiä niin kaataa se. Onko nää? Hamdelammunen. Nonni. No punaista. No riittää vittu. Se on vittu hyvä varmaan. Niin nyt meillä on nyt enää 2 jäljellä, mutta tämä ei ole sitä pohjaa. Eli tää on meidän tokaksi vika. Tämä on limited edition, niin nyt niinku... Niinku limited edition, eli tää on ollut kaupassa siitä lähtien, kun mä oon vittu syntynyt. vieläkin. Kyllä on muuten... Tuoksuu aika vittu eksoottiselle kyllä. Niin tuoksuu. Vittu. En mä sitä osaa juoda. Ei osaa mitään. Vittu, ei oo vittu kaatu painallekin saatana. Oikeesti vittu mä vittu. Se ei kyllä, Ei onnistu eläminen sulla. Siis ei, en mä voi, musta ei oo mihinkään. Tämä ei oikein, siis ei tää oo hyvä. Ei oo kyllä. Ei tää oo kovin hyvä mun mielestä. On tää vähän omalaatuinen maku kyllä. Ei tää oo kovin hyvä. Ei. Tää maistuu just sellaiset pikku shotit, mitä sä saat, kun sä tilaat ravintolassa laskuja, sä pääset vittuun. Tää maistuu sellaiset shotit, en mä tätä josta tämmöstä sillä, että on en mua energiaa, mä ei... Jos tässä olisi alkoholia, niin sit mä joisin ehkä. Niin. Joo, ei kyllä ollut hyvää. Olisiko tää ja kossu? Se koittaa, meillä on kossua tuolla. Ei me vittu ruveta ryppää tässä. Eikö? Ei. Sama oma aika. 100 mikeä, niin me pidetään vähän kossua samalla. Se kämmille vähän. No niin vittu, mä annan sille... Mä annan sille 6. Mä olin vähän pettynyt, mä luulin, että sul... Tai mä oon kerran joinut täällä, mutta mä en muistanut, että olisi... Mä annan sille 7. Mä annan sille 7, se on lähti ihan ok. Mutta nyt kun tää ihmiskunnan paras juoma, tää on vittu paras juoma, tää on ihan vitun paras juoma, laita kuvatasta, kun meillä on se vittu juomakoleksio. Joo, siis meillä on ostetaan tätä aivan vitusti. Mulla on varmaan mennyt 200 € ainakin näitten ostamiseen vittu. Varmaan lisää tulee menee jutussa. Aivan vitun hyvä. En mä tiedä, tarviiks meidät maistaa. Niin tää on limited edition, mutta se niinku, eiks tää ole niinku talvi limited edition? Niin, Joo, mutta se on vieläkin kaupassa. Se on vieläkin kaupassa, mutta on kesän puoliväli. Niin batterivirri siis, se on, mikä se on? Tää tuoksuu. Ai jotta. Sininen vatukka. Yes. Siis eiks tää... Okei. Eiks tää on musta herukka? Nimeltään. Niin. Musta herukka. Mä kuulin. Kyllä se on ihan vitun hyvää vaan. Kyllä se on vaan ihan vitun hyvää vaan. Ei mulla muuta. Siis kyllä. Se on vaan ihan vitun hyvää. Onko 10? 10/10! Kyllä se on ihan 10. Kiitos kun katsoit. Sekoitus. Ei me vittu sekoitusta tehdä. Oi vittu. Pakko tehdä. Perinteiden mukaan mennään sitten niin. Ai niin nyt lähtee. Tuutko mäkin sinne kun näyttää? Tummukahti. Kävely. Eli sieltä otetaan... Mikä on lasi? Otetaanko tommonen iso... Mahtuuko tää? Otetaan vitun malja. Ei oteta maljaa. Mahtuu se tähän? Täällä on maljassa suklaata. Se on sen takia siellä kaapissa, koska mikään muualle ei mahtele, niin se ei välttämättä pöydällä, koska nämä kissat vittu syö sen. Ei mulla muuta. Vittu, olisiko tää vittu? Siis jos me... Vittu kukkamalja. Siis jos me kaadetaan ne... Emme kyllä tähän niin. Jos me säilötään ne, niin sitten eihän se... Mutta niinku, joo. Jos me, joo. Kommara häärä. Noniin, sit lähtee ensin vähän virliä. Sit lähtee Kato kun mä osaan. vähemmän vittuun. On aivan vitusti näitä. No jotain paskaa siihen noin paljon. Se on stop. Vielä vähän. Noin. Joo. Tää vittuu toi tosta eestä. Vittu toi näyttää jotain vitun potinanilta. Ai vittu. Mistä toi väri vaihtuu joka kerta kun sitä haitetaan siihen?
No. Ei vittu. Noin. Ei mä Sä voit niinku ottaa itekin näitä. Mä en yllä. Okei. Sitten lähtee vähän näitä. En yllä. Ei vittu mahu. Mahtuu. Tätä saattaa mennä pöydälle, koska tää ei vittu... Sitten joku kaataa, kun tää ei oikein mahu. Tästä ei pysty oikein kaataa halvasti. Tää on oikein manageable tää. Vittu tää vaihtelee väriä niin radikaalisesti jokaisen pöydän niin kaataa, että... Pintajännitteessähän me voidaan kaataa vielä tuohon asti. Joo. Se tää ei mennyt niin paljon, että se vähän lisästä. Noin. Siinä on hyvä. Mites vitussa me saadaan tosta yhtään mitään? En mä tiedä, pistetäänkö kamera takaisin normaalissa. Vittu 0,8. Joo, se tulee kaatuu. Joo. Tästä ei niinku voi kaataa ilman, että sitä kaatuu. Patsi, mä yritän nopea. Ei. Toivoakaan. Ei oo, en mä tiesin. Ei oo toivoakaan tosta kaataa. Tää on sen mallinen mukia. Alibabaan pizza. Se on, riittää varmaan, meillä raatataan enempää. Se meni vähän paremmin. Pari minuuttia. Paremmin. Noniin, elikkä nyt on siis Sekoset, noin. Jokainen batteri sekoitettuna yhteen juomaan. Yes! Tää on hyvä. Mutta tuntuu siltä, että mun vitun verisuonet menee täyteen tästä. Mä en tiedä, mulla on joku fiilis, että niinku, mä vaan vittu kuolen, kun mä juon. Pois on. Tässä on niin paljon kemikaaleja tässä juomassa. No ei, siis mikään ei päin tästä vittu Red Bullia yhdistelmää. Menisit juomaan vitun lautaa. Mä lipitin sitä monta päivää. Niin lipiditkin. Se yritit ottaa se sinne vitu. Se meni sinne vitu liikkatunnille. Niin. Ai voi. Tää on ihan hyvä siis. Oikeesti mä annan tällä varmaan semmosen 7, 8 jopa. Mulla on oikeesti joku fiilis, että mä saan vittu syöttämistä. Aina kun mä otan huikean tästä, niin vittu. Lähtää vaan kuolema silmissä. Kyllä. Joo, tää oli kyllä semmonen. Ei vittu saa enää ikinä energiajuomia. Vai siis sitten ennen seuraavaa kertaa, kun mä maistellaan kaikki edit. Tilakaa sen webistä ihan se kello päälle, niin näette sitten kun me tehdään se edit-video tai sitten jos me keksitään jotain muuta siihen välissä. Mulla ei hirveästi ole motivaatiota tai rahaa tehdä enempää näitä energiajuomaa maisteluita, koska vittaa. Me ollaan ihan vitun pärinöissä aina kun me tehdään tämmönen video. Ei kai mulla muuta. Niin. Tykkää videosta. Mäkin tykkäsin tästä videosta. Tää oli hyvä video. Mä tykkäsin. No vähän, no. Batterit on hyviä. Suosittelen ostaa batteria, jos riittää rahaa. Painalla constipation. Confusion, ei conclusion. Kaikki batterit on hyviä, ostakaa ihan rauhassa saatana. Kyllä. Paitsi Euforiassa vitun. Joo, heippa!